iltaa ihmiset! Uusrahvaan omainen keskiurut kissa ja niis lasten orkesterimme esittää varoitusluontoisin kuvailman siitä, miten virvoitusjuoma saattaa aiheuttaa hämmennystä vastakkaisen sukupuolen kerää kanssa käymässä leikissä. Oli kerran mies, jonka nimi oli Alvar Maininki. Poikamies kun oli tuntematon ripsirinki. Joutuipa Alvar kerran sitten sairaalaan. Hoituritytöjä pääsi läheltäkin katselemaan. Pääsi ensi kerran Alvar lähelle naista. Ei mikään enää hillinnyt Alvarin paisuvaista. Se riitti, kun astui hoituri samaan huoneeseen. Alkoi Alvarin peitto hetkessä teltaksi muotoileen. Oli veren syöksy pöksyissä niin raju, että joka kerta lähti Alvarin paralta taju. Sitten herätessä oli jo hippari peltona, mutta Alvari hyvillään oli, että oli vielä hän ilossa. Joi eräänä iltana Alvari litran limpsaa. Tuli yöllä pissapullo täyteen pissaa. Oli aamulla herätessä vielä kova hätä. Kun pissapullo täynnä täytyy käyttää tätä. Siispä hän pippeli lipsapullon sisään asetti. Taaskin virtasi ureaa pulloon kamalasti. Mut sitten juuri ennen viime tippoja astui sisään nuori kaunis hoitaja. Tuli valtava turvotus, mutta pullo sen esti. Laadukas suomalainen lasituote paineen kesti. Tää on vakava varoitus, kehotus limunaalitehtailijoille. Isommat pullon suut, niin tulee loppu amputaatioille. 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 Amputaatioille.